Terve taas ja hyvää sitten uuden viikon alkua. Ja tämä viikko on taas Marjuserälle sellainen, että hiukan menoja on. On tuossa lääkäriaikaa ja luultavasti sanoo painosta ja näin. Mutta se kuitenkin näkee sitten, kun pääsee lääkärin, mitä hän sanoo ja näin, mutta heitin vaan tähän sellaisen, että luulen, että hän mainitsee siitä. Ja niin kuin joku varmaan huomasitte viime lauantaina live, niin kuin oli aika lyhkäinen. Siihen oli tietty syy ja moni varmaan se arvaakin, mikä se syy oli, että live loppu niin näkkiin. Mutta katsotaan, jos joku muu kerta sitten tulee kunnollisempi live. Ja sit siitä eilisestä soitosta kanssa kuhisi noi kommentit, että ketä siellä oli. Joku oli sitä mieltä, että oli seuraaja. Se on vähän tällainen juttu, että se ei ole oikeastaan mitenkään mahdollista, koska seuraajat ei tiedä sitä numeroa, niin niitä on aika vaikea soittaa. Ensimmäisessä tietysti, kun tällainen viesti esimerkiksi tulee, niin tulee mieleen, että on huijaus, kun niistä on saanut niin paljon lukea. Mutta kun sinnikäs hän oli yrittämään, siis piti tietysti tiettyä väliajoa ennen kuin soitti uudestaan. Koska mulla on sellainen juttu yleisesti, mä en vastaa tuntemattomiin numeroihin. Ihan vaan sen takia, koska niin huijauksia tosiaan on välillä aika paljon liikkeellä. Ja ihan vaan sen takia. Yleensä jos tuntemattomat, sellaiset tuntemattomat, mitkä soittaa, ja mä vastaan, niin mä en yleensä tiedä, ketä siellä on. Se on esimerkiksi tällainen juttu, jos oot... Esimerkiksi lääkäri soittaa sulle. Ja se on sanottu, että se soittaa semmoisesta numerosta. Niin silloin tietysti vastataan, mutta tää maailma on vaan tällainen, että ei oikein uskalla vastata, kun niin paljon tosiaan välillä on näitä huijauksia ja... Ja niin kuin mä tuossa eilenkin sanoin, että en sataprosenttia varma voinut olla. Mutta toisaalta olen aika varma. Ja niin kuin mä jo sanoin siellä jossakin kommentissa, että en kerro mistä on kysynyt sen paremmin. Tiedän vaan, ettei oikeastaan seuraaja niinku tälläs. Jos on sellainen juttu, että seuraat tiedetään numero, niin mä en oikeastaan usko, että ne tällaista kysyisi siellä puhelimessa. Ja osaisi kysyä. En vaan usko. Mutta tosiaan tällä viikolla on sitten se lääkärikäynti ja viime viikon muuten toivottu jotain jumppavirjoitakin, mutta en nyt tiedä koska tulee, koska pitäisi kehitellä jotain uutta, koska ne on aika lailla samanlaisia, minkälaisia oli siellä vanha kämpässä, että toiset onnistuu ja toiset ei. Pitäisi kehitellä jotain uutta ja näin. Hyvää alkuviikkoa kaikille.